Saamelaisalueen koulutuskeskus on valtion omistama koulu, joka tarjoaa tavanomaista toisen asteen koulutusta vaikkapa tarjoilijaksi tai lähihoitajaksi haluaville. Mutta oppilaitoksella on myös erityinen tehtävä, joka näkyy kaikessa tekemisessä. Meidän semmoinen erityisosaaminen on saamen kielen ja kulttuurin ja siihen liittyvien elinkeinojen niin kuin tarpeita vastaavan koulutuksen tarjoaminen. Erityistehtävää täytetään muun muassa opettamalla saamen käsitöitä ja kaikkia kolmea Suomessa puhuttavaa saamen kieltä. Lapin elinkeinoista tutuimpia lienevät matkailu hotelleineen ja ravintoloineen sekä porotalous. Muiden muassa näille aloille kouluttaa saamelaisalueen koulutuskeskus. Kokeilla riittää töitä Lapissa ja tämä huomioidaan opinnoissa. Me käytetään poroa hyvin paljon ja sitten Inarijärven kalaa. Ja siinä mielessä olemme onnellisessa asemassa, että porolihan tuotanto on omasta takaa oman opetusteurastamon kautta aika turvattua tänä päivänä. Poronhoitajakoulutusta on Suomessa saatavissa vain Inarissa. Opiskelijat ovat lähes poikkeuksetta porotilojen nuoria. Niin kuin oman elämäntilanteen kannalta oli niin kuin järkevämpi siihen porotalouteen niin kuin sitten keskittyä ja sitten alkoi myös kiinnostaa enemmän se niin kuin kaikki muukin kuin se fyysinen työ, mitä niin kuin kuuluu porotalouteen. Poroyrittäjän työ ja siksi myös opinnot ovat erittäin monipuoliset. Poronhoitaja opettelee paitsi sen eläimen, tuntee sen biologian, taudit, sen lihatuotteen, lopputuotteen, mutta hän on myös yrittäjä ja opiskelee sen taloudenpidon ja sen, että sillä voi tulla toimeen. Opiskelijoiden suuri enemmistö on saamelaisalueelta kotoisin olevia nuoria, mutta eipä 50 alanvaihtaja Etelä-Suomesta ole harvinaisuus hänkään saamelaisalueen koulutuskeskuksessa. Yksi tosi suosittu on ollut tuo eräopaslinja. Se on ammattitutkinto, niin siihen on hakeutunut kyllä ympäri Suomea. Opetusta on annettu jo kauan ennen tutkintoon johtavien koulutusten vakiintumista. Kun ajattelee tätä saamelaisten kotiseutualuetta, tämähän on laaja maantieteellisesti. Ja jotta me saamme ne pienet kylätkin sieltä niin kuin niiden tarpeita huomioitua Kilpisjärvestä Nuorkemmin kautta Vuotsoon, niin meillä on tämmöinen lyhyt koulutus, kurssitoiminta näihin kyliin. Ja se on oikeastaan se Saakin silloin aikanaan, kun 45 vuotta sitten Saakki alkoi niin kuin toimia ja kehittyä, niin se oli se pohja. Eli se oli tämä kurssitoiminta, mistä kaikki lähti ja sai alkuunsa. Kaikkiin saamelaisalueen koulutuskeskuksen perustutkintoihin sisältyy muutaman opintopisteen verran saamen kieltä ja kulttuuria.